oon Tarja-Riitta Blauberg ympäristöministeriöstä. Olen hoitanut siellä tuottajavastuuasioita ja nyt viimeisimmät vuodet erityisesti pakkauksia ja olen ollut mukana tässä, kun EU:ssa on valmisteltu tätä uutta pakkausjäteasetusta ja siitä olisin nyt sitten teille kertomassa tänään. Ja tässä esityksessä käyn vähän, siellä on erilaisia vaatimuksia, on pakkauksia, tuotteita koskevia vaatimuksia, on rajoitettuja pakkauksia tai aineita, sitten on tavoitteita pakkausten määrän vähentämiselle, kierrätykselle ja uudelleenkäytön edistämiselle, pakkausten tuottajavastuusta säädetään ja sitten myöskin vähän lopuksi, jos on aikaa, niin sitten tästä soveltamisen aikataulusta ja tulevista täytäntöönpanosäädöksistä ja ohjeista kerron. Mutta tässä nyt tämmöisenä yleisnäkymänä se, että pakkausasetushan tuli voimaan jo tämän vuoden helmikuussa ja sitä sovelletaan ensi vuoden elokuusta alkaen. Ja se samalla sitten kumoaa voimassa olevan pakkausjätedirektiivin, eli se on sellaisenaan voimassa olevaa lainsäädäntöä, mutta meidän pitää nyt sitten kansallisesti tehdä myös muutoksia. Meidän lainsäädäntöön pitää poistaa ristiriitaisuudet ja mahdolliset päällekkäisyydet nyt tämän asetuksen kanssa, ja se on tehtävä nyt sitten tuonne siihen elokuun 12. päivä mennessä, kun asetusta sovelletaan. Tästä on tulossa myös niin kuin komissiolta, nyt on odoteltu jo oikeastaan koko vuoden ajan tämmöistä kysymys-vastauspatteristoa, ja sitten komissio on nyt sanonut, että heiltä tulee myös lisäksi tämmöinen vähän voimakkaammalla statuksella oleva tiedonanto, joka julkaistaisiin myös virallisessa lehdessä, eli siinä he ottaisivat kantaa joihinkin tiettyihin keskeisiin soveltamista koskeviin kysymyksiin, mutta sen lisäksi on tulossa lukuisia delegoituja ja täytäntöönpanosäädöksiä, joissa sitten tarkennetaan näitä asetuksen vaatimuksia. Eli tässä on aika paljon sellaisia asioita, joista ehkä ei vielä pysty niin tarkkaan sanomaan, että mitä se sitten ihan käytännössä tarkoittaisi, että niistä tulee sitten tarkempaa sääntelyä. Tätä mä olen jossain nyt näyttänyt vähän kuvaamassa sitä asetusta, että siellä on tuossa nyt keltaisella korostettu vähän niitä toimijoita, joihin kohdistuu erilaisia vaatimuksia. Siellä on valmistajia ja maahantuojia, joihin kohdistuu erityisesti nämä pakkausten tuotevaatimukset ja sitten tuottajavastuuvaatimukset tuottajille. Nämä ei välttämättä ole samoja toimijoita, mutta joissain tapauksissa voi olla. Eli tässä nämä voi olla, että jollekin kohdistuu useita vaatimuksia tai sitten vain joitakin. Ja sitten pakkauksen käyttäjille erityisesti nämä uudelleenkäyttövaatimukset, eli ne saattaa olla taas eri toimijoita. Ja sitten on paljon jäsenvaltioille kohdistettuja esimerkiksi nämä kierrätystavoitteet, vähentämistavoitteet, valtakunnalliset suunnitelmat, ne on sellaisia, mitä sitten, mistä vastaa jäsenvaltiot. Ja sitten tietenkin pitää jäsenvaltioiden pohtia niitä toimia ja kehen ne mahdollisesti kohdistuisivat ja tarvitaanko jotain lainsäädännöllisiä muutoksia tai ohjauskeinoja. Vähän tarkemmin sitten näistä ensin mennään näihin tuotevaatimuksiin, eli ne kohdistuu siihen pakkausten valmistajaan EU-tason, nämä on niin kuin tavallaan EU-tasolla tai EU-maahantuojaan, eli vähän eroaa sitten siitä tuottajavastuusta, joka on kansallinen. Ja siellä erityisesti asetuksen artikloissa 5-12 säädetään näistä tuotevaatimuksista. Ja niitä on kierrätettävyys, kompostoitavuus, kielletyt aineet, ja näytän niistäkin vielä tuossa kohta toisen dian, mutta se mitä näistä kaikista pitää tehdä, niin pitää tehdä tämmöinen vaatimusten mukaisuuden arviointi ja vakuutus, ja siihen on olemassa sitten vielä vähän tarkempia säännöksiä, eli pitää myös tästä asiakirjojen säilytyksestä, esimerkiksi kertakäyttöpakkausten osalta 5 vuotta ja uudelleen käytettävien osalta 10 vuotta, että pitää säilyttää dokumentit, ja sitten pakkausten merkinnät, joista tunnistetaan se valmistaja, ja sitten pakkausten
tai pakkausmateriaalien toimittajalla on myöskin tämmöinen tiedonantovelvoite, eli sen on toimitettava valmistajalle kaikki tiedot, jotka se tarvitsee, että se voi arvioida tätä vaatimusten mukaisuutta. Ja valmistaja on se, joka valmistaa pakkauksen tai suunnitteluttaa tai valmistuttaa pakkauksen tai pakatun tuotteen omalla nimellä tai tavaramerkillä. Poikkeuksena tästä on mikroyritykset, eli sellaiset alle 10 työntekijän yritykset, jossa pakkauksen toimittaja, joka on siellä, jos se on samassa maassa, niin se katsotaan valmistajaksi. Ja tässä vielä käydään vähän läpi näitä pakkauksia koskevia vaatimuksia, eli siellä on kierrätettävyysvaatimus, eli 1. tammikuuta 2030 täytyy täyttää tämmöisen kierrätettävyysluokan A, B tai C vaatimukset, ja C on niistä se lievin, eli tarkoittaa, että sen pakkauksen on oltava vähintään 70% kierrätettävä. Ja tämä kiristyy siten, että 38 pitää täyttää jo kierrätettävyysluokka A tai B, joka tarkoittaa, että vähintään 80%. Ja näiden pitäisi olla myöskin sitten pohjana mukautetuille tuottajavastuumaksuille, eli kierrätettävyys, mitä paremmin on kierrätettävä, sitä maksujen pitäisi olla vähäisemmät. Kierrätetyn muovin käyttöosuusvelvoite tarkoittaa, että kaikissa muovipakkauksissa on käytettävä kierrätettyä muovia. Siitä minulla on vielä tuossa vähän tarkempi kalvo, missä näkyy erityyppisille pakkauksille niitä vaatimuksia, eli ne vähän vaihtelee pakkausten mukaan, mutta koskee kaikkia muovipakkauksia. Tiettyjen pakkausten, tee- ja kahvipussien ja hedelmien ja vihannesten tarrojen, eli aika pieni tai suppea pakkausmäärä tai luokat siihen kuuluu, niin pitää olla 28 helmikuusta alkaen kompostoituvia laitoskompostoinnissa, ja sitten lisäksi jäsenmaat voi myös edellyttää tietyiltä pakkauksilta myös kompostoitavuutta. Kiellettyjä aineita, niistä on kanssa tuossa myöhemmin vähän tarkemmin, ja pakkausten minimointi, eli tässähän osa näistä vaatimuksista on jo nykyisessä pakkausdirektiivissä näitä minimointia, kompostointia, merkintöjä koskevia säännöksiä, ja ne on voimassa siihen asti, kunnes nämä uudet vaatimukset tai uudet mahdolliset standardit tulevat. Ja minimoinnista sitä arvioidaan liitteessä olevien kriteereiden pohjalta, ja lisäksi sitten kuljetuspakkauksissa tyhjän tilan osuus maksimissaan 50% tietystä päivämäärästä alkaen. Myöskin merkintöjä koskevia vaatimuksia ja sitten uudelleenkäyttötavoitteita, mutta näistä kerron vielä tuossa vähän tarkemmin. Ja tässä on nämä samat mitä tuossa, mutta on myös sitten viittaukset noihin artikloihin, eli saatte nämä kalvot ilmeisesti jälkikäteen, niin siitä voisit vielä tarkistaa, jos haluaa vähän tarkemmin käydä katsomassa. Mutta tässä kierrätetyn muovin pitoisuusvaatimukset, ne tiukkenee tuossa 2030 vuodesta 2040, ja vähän vaihtelee sitten, että onko elintarvikekontaktimateriaaleja tai muita muovipakkauksia. Ja tämä kertakäyttöiset muovipulloja koskevat kierrätetyn muovin pitoisuusvaatimushan on ollut jo nyt subdirektiivistä ja tulee sieltä ja sitten siihen tulee tuo uusi vaatimus 2040. Ja tässä jokaisen pakkauksen muoviosan on sisällettävä tämä vähimmäisprosenttiosuus, mutta se kuitenkin lasketaan sen valmistuslaitoksen ja vuosikohtaisena keskiarvona pakkaustyyppiä ja muotoa kohti. Eli siellä viitataan liitteeseen 2 taulukkoon 1, jossa on 13 muovilaatua, mutta tästä on tietyt poikkeukset, joita vaatimus ei koske. Kompostoituvat pakkaukset, vaarallisten aineiden kuljetuspakkaukset, lääkinnälliset pakkaukset. Mutta että miten tämä nyt sitten käytännössä tapahtuu, niin siitä pitäisi tulla jo ensi vuoden loppuun mennessä täytäntöönpanosäädös, miten nämä lasketaan ja todennetaan. Se ihan tuosta pelkästään tuolla
säännöksellä, mikä artiklassa on, niin ei varmasti ole ihan selvää. Ja tässä mainitsinkin näistä kompostoituvista pakkauksista, mikä 28 alusta pitää täyttyä. Mutta tähän liittyy semmoinen vielä, että tulee oikeastaan jo tuosta jätedirektiivistäkin, että meidän pitää tarkemmin määritellä, että millaisia biohajoavia tai kompostoituvia pakkauksia sallitaan kerättäväksi yhdessä biojätteiden kanssa. Eli niiden pitäisi olla hajoavuusominaisuuksiltaan samanlaisia kuin biojätteet. Ja sitten jos ne ei ole sellaisia, jotka soveltuu biojätteiden kanssa yhdessä käsiteltäväksi, niin silloin niiden pitää täyttää materiaalikierrätyksen vaatimukset, eli niiden pitää sitten sopia sinne muiden muovijätteiden keräykseen ja päätyä sitten materiaalikiertoon. Pakkausilta edellytetään tiettyjä merkintöjä, joista pitäisi tulla jo ensi vuoden elokuussa täytäntöönpanosäädös, että millaisia nämä merkinnät olisi. Ne on todennäköisesti tuollaisia piktogrammeja. Nyt on vielä kysymys, että vaaditaanko siellä minkälaisia sitten näitä tekstejä niihin ja kielivaatimukset niistä. Mutta idea tässä on se, että pakkauksissa olisi samanlaiset merkinnät siitä, mitä materiaalia se on ja minkälaiseen keräykseen se on tarkoitettu, kuin sitten olisi siellä jäteastiassa. Eli se helpottaisi sitä lajittelua ja niiden päätymistä oikeisiin astioihin ja keräykseen. Myös sitten muunlaisilta on myös muitakin merkintöjä, mitä pakkauksilta edellytetään. Esimerkiksi uudelleen käytettäviin pakkauksiin pitää olla merkintä siitä uudelleen käytettävyydestä ja sitten näistä huolta aiheuttavista aineista myöskin sitten jatkossa merkintä. Sitten näitä rajoitettuja pakkaustyyppejä tai aineita, niin nehän kohdistuu nyt sitten siihen pakkauksen valmistajaan tai toisaalta myöskin sitten pakkausten käyttäjään. Vanhat tai jo nyt voimassa olevat raskasmetallirajoitukset, ne säilyy ennallaan. Ja sitten komissio voi tehdä sitten tapauskohtaisia poikkeuksia delegoiduilla säädöksillä, mutta uutena sitten tulee ja aika piankin on tulossa nyt sitten jo ensi vuoden elokuusta alkaen voimaan elintarvikekontaktipakkauksia koskeva PFAS-aineiden kielto, jos ne yrittää tietyn säädetyn raja-arvon. Ja tästä nyt komissio esittää semmoista kolmiportaista testausmenetelmää, jossa aluksi mitattaisiin kaikkien näiden fluorien kokonaispitoisuus ja sitten jos se ylittyy, niin sitten tarkennettaisiin niitä testauksia. Mutta tästä on tulossa nyt siihen tiedonantoon, mitä odotetaan, eli se dokumentti, joka julkaistaisiin siellä virallisessa lehdessä, myös niin kuin tähän liittyen, että minkälainen tämä testausmenetelmä tulisi olemaan. Tätä tiedonantoahan nyt on edellinen tieto, mitä komissiolta oli, että se olisi tulossa jo marraskuussa, mutta katsotaan nyt, miten se aikataulu pitää. Mutta on paljon asioita, joista toivotaan nyt tarkempaa soveltamisohjetta. Ja yksi liittyy myös näihin sitten liitteen 5 kiellettyihin pakkaustyyppeihin. Eli siellä on nyt kysymys siitä, kun siellä kielletään tiettyjä kertakäyttöisiä muovipakkauksia, niin miten tämä kertakäyttöinen muovipakkaus sitten määritellään, koska sitä ei tehty siinä lainvalmistelun yhteydessä. Mutta kiellettyjä pakkaustyyppejä on nyt sitten esimerkiksi myyntipisteessä käytettävät kertakäyttöiset ryhmäpakkaukset, tämmöiset kutistekalvot, joilla esimerkiksi juomatölkkejä tai pulloja on laitettu useamman pakkauksen ryhmään. Ja sitten hedelmien ja vihannesten kertakäyttöiset muovipakkaukset alle 1,5 kilon. Tästäkin on tulossa, komissioltahan on tähän liittyen ohje tulossa viimeistään 27 alussa, eli siinä tarkennettaisiin
tarkemmin, että mitä on nämä kielletyt pakkaukset ja niiden poikkeukset esimerkiksi näihin tuoreisiin hedelmiin ja vihanneksiin. Siinä on liitteessä paljon poikkeuksia, että voidaan sallia, jos tarvitaan esimerkiksi nahistumisen estämiseksi hygieniasyistä ja niin edelleen, mutta niissä paljon tulkinnanvaraa ja kaivataan kyllä tarkempaa ohjeistusta. Ravintola-alan omassa tilassa tapahtuvassa tarjoilussa, eli siellä ravintolan sisällä ei saisi käyttää kertakäyttöisiä muovipakkauksia. Myös hotellien pienet tämmöiset kosmetiikkapakkaukset, erittäin ohuet muovikassit, siinäkin tarkoittaa näitä meidän hevikasseja, niin siinäkin on poikkeuksena irtomyytävät elintarvikkeet hygieniasyistä tai elintarvikehävikin estämiseksi. Ja sitten se, mikä on ehkä jäänyt vähemmälle huomiolle siellä, niin on, että asetuksessa muutetaan myöskin subdirektiiviä ja siinä tulee joitakin uusia kieltoja niiden nykyisten lisäksi. Siellä täsmennetään tätä polystyreenistä valmistettujen elintarvike- ja juomapakkausten kieltoa, eli siinä nyt tarkennetaan, että siinä kuuluu sekä vaahdotetut että puristetut polystyreenit. Ja sitten tulee lento- ja rautatieaseman matkatavaroiden suojaamiseksi käytettyä kutistekalvoa, sitten kuljetuspakkauksista polystyreenilastut ja myös sitten muovipakkausten tai monipakkausten muovirenkaat. Eli tarkoittaa esimerkiksi, millä on ollut esimerkiksi olut tai juomatölkkejä laitettu toisiinsa kiinni, niin ne olisi jatkossa kiellettyjä. Pakkausten uudelleenkäyttövaatimukset, eli ne nyt kohdistuu sitten sen kyseisen pakkauksen käyttäjään tai niitä myyvään. Ja ensimmäiseksi on määritelty se, että minkälainen pakkaus voidaan katsoa uudelleen käytettäväksi, eli mikä tarkoittaa, että se on uudelleen käytettävä. Eli se pitää olla suunniteltu sellaiseksi ja kestämään mahdollisimman monta kiertoa. Se pitää täyttää tietyt turvallisuus- ja hygieniavaatimukset, voidaan käyttää uudelleen ja kunnostaa. Ja myös sitten se, joka tämmöisen uudelleen käytettävän pakkauksen saattaa ensimmäistä kertaa kyseisen maan markkinoille, niin sen pitää myös varmistaa sitten, että siellä on käytössä tällainen näiden pakkausten uudelleenkäyttöjärjestelmä ja mielellään sitten myöskin kannustin siihen, että varmistetaan, että se palautuu sinne järjestelmään. Näitä tavoitteita, uudelleenkäyttötavoitteet on lähinnä kuljetuspakkauksille, ryhmäpakkauksille ja juomapakkauksille. Ja kuljetuspakkauksissa on vähän erilaisia. Kaikkia kuljetuspakkauksia koskeva 40% tavoite vuonna 2030 ja pyrkimys 2040, että jo 70% näistä pakkauksista olisi uudelleen käytettäviä. Ja tämä lasketaan vuoden aikana käytettyjen pakkausyksiköiden lukumäärästä. Ja tuossa alhaalla on nyt sitten esimerkki, mitä tarkoittaisi esimerkiksi yksi kuljetuspakkausyksikkö, jos on yksi kuormalava, yksi muovinen kuristekalvo, lavahuppu, kertakäyttöinen ja sitten 24 pahvilaatikkoa, niin tämä voidaan katsoa, että tämän uudelleenkäyttöaste olisi 50%, jos nämä kuormalavat on uudelleen käytettäviä ja koska pahvilaatikot on suljettu lähtökohtaisesti ulos tästä tavoitteesta. Eli tuossa sinisellä lukee ne pakkaustyypit, jotka on tämän tavoitteen piirissä. Ja vuosittain toimijoiden pitäisi raportoida viranomaiselle kesäkuun loppuun mennessä näistä käytetyistä määristä. Mutta tästä samoin kuin monesta muustakin asiasta on tulossa vielä tarkempi täytäntöönpanosäädös, että miten näitä lasketaan. Ja sitten kuljetuspakkaukset, joita käytetään eri toimipaikkojen välillä tai sidosyksikköjen välillä tai sitten saman maan taloudellisten toimijoiden välillä, niin niillä pitäisi olla kaikki kuljetuspakkaukset tietyin poikkeuksin
niin uudelleen käytettäviä. Ja tästä on tulossa nyt ilmeisen pikaisesti vielä komissiolta näitä kutistekalvoja koskeva ja sidontanauhoja koskeva poikkeus, mikä luvattiin siinä asetuksen hyväksymisen yhteydessä. Ja tässä on tosiaan myöskin tiettyjä poikkeuksia, jotka ei ole tässä tavoitteen piirissä. Ryhmäpakkaukset, silloin kun ne on tämmöisiä laatikoita, pois lukien kartonkilaatikot, niin siellä on 10% uudelleenkäyttötavoite 2030. Ja se lasketaan samoin kalenterivuoden aikana käytettyjen pakkausten lukumäärän perusteella. Tässä on tietysti nyt sitten se, että tämä koski laatikoita, mutta siellä niin kuin kerroin tuossa aikaisemmin, niin siellä SUP-direktiivistä sitten jatkossa kielletään ne kutistekalvot, tai liitteessä 5 kielletään kutistekalvot ja sitten SUP-direktiivin kautta ne muovirenkaat. Juomapakkauksia koskeva tavoite koskee sellaisia toimijoita, jotka myy näitä juomia myyntipakkauksissa suoraan kuluttajalle. Eli tämä ei koske yritysten välisiä pakkauksia tai sellaisia pakkauksia, jotka sitten esimerkiksi ravintoloiden ne isot oluttynnyrit, joista sitten myydään sitten niin kuin juomaa, mutta ei varsinaista pakkausta. Mutta jos vähittäismyynnissä on joku suurempi erä, mikä myydään, tai pakkaus, joka myydään suoraan kuluttajalle, niin se koskisi sitä. Ja lähinnä kauppa ja ravintolat, ketkä on tässä sitten, kehen tämä kohdistuu. Ja tästä myöskin on tulossa vielä sitten ohje tarkemmin niistä tuotteista tai juomista, jotka kuuluu tavoitteen piiriin. Ja tässä lasketaan, tai voidaan laskea sitten se joko niiden pakkausten lukumäärän tai sitten tilavuuden perusteella. On tiettyjä toimijoita, jotka vapautetaan kokonaan kaikista uudelleenkäyttövelvoitteista. Esimerkiksi pienet toimijat ja jäsenvaltiot voi tiettyihin edellytyksiin, jotka on aika tiukkoja, esimerkiksi ei tällä hetkellä Suomessa täyty, niin voitaisiin sallia taloudellisille toimijoille poikkeudet. Ja komissio voi myös antaa uusia poikkeuksia delegoiduilla säädöksillä. Horeca-sektorilla on vaatimus, että niiden pitää take away 27 alusta kuluttajan pitää voida ostaa take away-tuotteet omiin astioihinsa ja sitten 28 alusta pitää pystyä tarjoamaan vaihtoehtoja, että ne voi ostaa uudelleen käytettävissä astioissa. Tästä pakkausten tuottajavastuusta varmaan luulisin, että Tuomo puhuu vähän enemmän, niin en mene siihen sen tarkemmin muuta kuin sanon, että tuottajamääritelmä muuttuu meidän nykyisestä kuljetuspakkauksille tulee valmistaja ja maahantuoja sen pakkaajan sijasta, mutta muuten aika pitkälti säilyy ennallaan nykyisellään. Ja sitten tuottajille tulee joitakin uusia kustannusvaatimuksia, mistä on vastattava nykyiseen verrattuna, eli näistä merkintöjä, jotka laitetaan myös sinne jäteastioihin, niin ne pitäisi tuottajan maksaa, samoin sekajätteen koostumusselvitykset, ja pitää osa näistä määrärahoista käyttää jätteen synnyn vähentämistä ja ehkäisemistä koskeviin toimiin. Jakelijalla eli kaupalla on tiettyjä velvoitteita. Siellä oli se juomapakkausten uudelleenkäyttövelvoite, mutta on myös varmistettava, että ne markkinoille saataville asettamat pakkaukset täyttää, tai niiden tuottaja täyttää tuottajavastuuvelvoitteensa, ja myös sitten mahdollisuuksien mukaan, että nämä tuotteet täyttää ne vaatimukset, jotka on asetettu. Myös verkkoalustan tarjoajalla on velvoite tarkistaa, että sen kautta myyvät etämyyjät hoitavat tuottajavastuuvelvoitteensa siinä maassa, mihin ne ovat sijoittautuneet. Ja vastaavaa on myös tämmöisellä jakelupalvelun tarjoajalla, pitää varmistaa, että se tuottaja vastaa velvoitteensa.
Sitten tässä on näitä pakkausjätteen määrän vähentämisen ja kierrätyksen tavoitteita, jotka kohdistuu jäsenmaihin. Ja mä huomaan, että nyt mulla aika täyttyi, että ehkä nämä voisin jättää ja katsotaan sitten, mitä keskustelussa vai mitä mieltä olet, Eija? No kiitos, kyllä sä voit ihan vetää esityksen loppuun asti, että meillä on tässä mukavasti vielä aikaa kyllä. Tuomokin ehtii sitten omansa pitää. No hyvä. Eli pakkausjätteille on sitova vähentämistavoite, joka kohdistuu jäsenmaihin, ja se pitää vuonna 2030 pitäisi asukasta kohti syntyä 5% vähemmän pakkausjätteitä kuin 2018. Tuossa on pylväsdiagrammi, jossa näkyy, että meillä on kaikkein vasemman puolimainen 2018 määrä on se, mikä on raportoitu EUlle, mutta sitä ehkä on syytä vähän täsmentää, koska siinä on mukana muun muassa puupakkausten korjausmäärät ja sitten myöskin se, että siellä meillä on laajentunut se raportoitujen pakkausten määrät, koska sinne on otettu myöskin tai tullut ne alle 1 000 000 euron liikevaihdon yritykset ja sitten arvioitu näitä tuottajavastuun ulkopuolelle jääviä määriä, eli siinä lähtötieto olisi noin 153 kiloa asukasta kohti ja 2030 pitäisi saada sitten 145. Lisäksi täällä asetuksessa on myös muovikassien vähentämistavoite ja siinä meillä parhaillaan on nyt sitten arvioitavana, koska meillähän on nämä toimet tehty tällä hetkellä sillä Green Dealillä, että onko se riittävän tehokas, koska ollaan vielä jonkin verran siitä asetetusta tavoitteesta jäljessä. Ja sitten pakkausjätteiden kierrätystavoitteet. Siinä meillä on tekemistä paljon erityisesti muovipakkausten osalta. Ja tähän nyt kun valmistellaan kiertotalouslakia, niin silloin myöskin pohditaan muutenkin, koska me ollaan yhdyskuntajätteiden kierrätystavoitteiden osalta EU-rikkomusmenettelyssä, kun ei ole sitä saavutettu, niin on pohdittava sitten, mitä kaikkea toimia voitaisiin vielä tehdä, että saataisiin kierrätystä edistettyä. Tämä pakkausjätteen asetushan jo sinänsä kieltää esimerkiksi kierrätyskelpoisen pakkausjätteen polttamisen, ja sitten tarvitsee myöskin asettaa sen lisäksi, että on nämä EUn kierrätystavoitteet, niin meidän pitää jäsenvaltiona asettaa myös erilliskeräystavoitteet eri pakkausmateriaaleille. Näitä soveltamisajankohtia tässä tulikin jo esille. Siellä on nyt sitten elokuu on tuossa seuraava semmoinen merkittävä, että siellä tulee tämä tuottajan määritelmät ja kustannusvastuuta koskevat vaatimukset ja sitten uudelleen käytettäviin pakkauksiin liittyvät velvoitteet, eli niitä koskevat vaatimukset. Ja sitten seuraava keskeinen on tuossa 2030, jolloin tulee paljon näitä pakkauksia koskevia ja uudelleenkäyttöä koskevia velvoitteita. Ja sitten tässä on koottuna näitä keskeisiä tulevia säädöksiä ja ohjeita, mitä komissiolta on tulossa. Eli se, mitä nyt ollaan odoteltu tässä koko vuosi, on tämä komission tiedonanto ja kysymys-vastauspatteristo. Ja sitten tulee näitä esimerkiksi merkintöjä koskevat säädökset ja rekisteröintitietojen ilmoittaminen. Mutta tässä näitä on luettelonomaisesti, että voi niitä sitten ehkä myöhemmin niihin palata vielä, jos tunnette tarvetta. Mutta kiitos paljon. Kiitoksia Tarja-Riitta. Täällä näyttäisi muutama kysymys olevan. Tuossa on ensimmäiset 2 liittyen noihin pakkausmerkintöihin. Kysytään, että onko piktogrammit jo saatavilla? Ei ole vielä, ei ole. Että niistä on komissiolla ollut jo tässä muutama tämmöinen julkinen kuuleminen, mutta ei ole ainakaan, minä en ole nähnyt niin kuin viimeisintä versiota nyt tässä vähän aikaa. Joo.
Ja oliko niin, että kuluttajapakkauksessa ne pitäisi olla jo elokuussa 2028? Ähm, joo, mikähän se nyt oli se. Siinä tässä niin kuin vähän monessa muussakin on semmoinen vielä vähän semmoinen lauseke, että jos ei ole täytäntöönpanosäädös tullut, tai niin kuin, että joko siitä 28 elokuusta, että jos se ei ole, tuo täytäntöönpanosäädös tulee ajoissa, niin sitten se lasketaan siitä päivästä, kun täytäntöönpanosäädös on julkaistu, eli että joko tämä 28 elokuuta tai sitten myöhempi, jos täytäntöönpanosäädös tulee myöhemmin. Aivan. No sitten vielä toinen kysymys liittyen näihin pakkausmerkintöihin, niin korvaako nämä uudet piktogrammit mahdolliset tällaiset kansalliset käytössä olleet, kuten Triiman logo tai Grüne-punkt tai vastaavat? Siellä voi olla siitä, Grüne-punkthan on ollut, tähän on niin kuin tavallaan sitä materiaalia koskeva koostumus, ja siinähän on ollut tällä hetkellä ne semmoiset, että ne ei ollut pakollisia, mutta että jos käytetään, niin piti käyttää niitä tiettyjä kolmion sisällä olevia numerokoodeja, mutta sitten siitä tuottajavastuuta voi myöskin sitten, siitä on niin kuin sallittu myöskin niin kuin merkitä sitä tuottajavastuujärjestelmää, eli ne Grüne-punkthan on ollut niitä niin kuin tavallaan ehkä enemmän siihen tuottajavastuujärjestelmään, mutta että niitä on myöskin mahdollisuus sitten käyttää. Okei. Kiitos. Sitten täällä kysytään kuljetuspakkausten uudelleenkäyttövelvoitteesta. Siihen on tulossa poikkeus kutistekalvoille ja sidontanauhoille. Koskeeko poikkeus myös 2030 ja 2040 prosentuaalisia tavoitteita vai vain 100% tavoitetta jäsenvaltion tai yrityksen sisällä? Joo, se koskee ainoastaan sitä 100%, eli silloin edelleenkin pätee se kaikkia kuljetuspakkauksia koskeva se 40%, ja siinä ne ovat mukana. Eli se on vaan pois siitä, että sitä ei lasketa siihen 100% tavoitteeseen mukaan. Joo. Sitten tässä on vielä jatkokysymys. Onko yritys konserni vai legal entity, jolla oma Y-tunnus? Nyt en osaa ihan suoraan vastata, tai en muista, että tuliko siihen onko se siinä, ehkä ei selviä ihan tuosta asetuksesta, mutta varmaan on pohdittava ja toivottava, että siinä tämmöisiin kysymyksiin tulee myös siellä Q&A, että se on ollut jo niissä mukana, mutta ja täytyy miettiä sitä varmaan sitten valvovien viranomaisten kanssa. Aivan. No sitten mennään tuonne noihin huolta aiheuttaviin aineisiin. Riittääkö FAS-yhdisteiden ja raskasmetallien pitoisuuksista valmistajan vakuutus vaatimustenmukaisuusarviointia varten vai tarvitaanko todisteita, kuten esimerkiksi analyysitodistuksia? No siinähän on sitten siinä vaatimustenmukaisuudessa, miten ne arvioidaan, niin siinä on ne tietyt miten niitä todennetaan ja muuta, että siinä on siellä liitteessä kerrottu niitä, että kuinka ne arvioidaan, että nyt varmaan siinä jonkinlainen todiste pitää olla, että millä sitten voidaan, millä voi vakuuttaa, että näin on. Kyllä. Sitten tuohon kierrätysmaksukysymykseen, niin täällä kysytään kierrätysmaksutasojen ABC mukaan, niin ilmeisesti kuitenkin maakohtainen hinnoittelu, niin kyllä juuri maakohtainen hinnoittelu kierrätysmaksuissa, ei EU-tasoinen. Ja sitten olen ymmärtänyt, että piktogrammimerkintävaatimus koskee kaikkia pakkauksia, paitsi kuljetuspakkauksia, riippumatta siitä, onko se kuluttaja- vai yrityspakkaus. Onko näin? Joo, koska se on siis myyntipakkauksia ja silloin niitähän voidaan käyttää sekä yritys- että kotitalous
Kun tässähän on niin kuin pakkauksethan on jaettu myyntipakkaus, kuljetuspakkaus ja ryhmäpakkaus, mutta sitten tietyissä tilastoinneissa on sitten eritelty myös sitten näitä yrityspakkaus ja kotitalouspakkaus, mutta että tässä niin kuin nämä vaatimukset koskevat myyntipakkauksia. Kyllä. Ja sitten vielä tämmöinen maahantuoja-jakelija-kysymys. Eli jos jakelijana maahan tuomme EU:n ulkopuolelta tuotteita, meidän pitää pyytää pakkauksille vaatimusten mukaisuusvakuutus ja säilyttää se. Jo silloin niin kuin se, jos on maahantuoja, silloin kyllä. Kyllä. Ja niissähän oli nämä säilytysajat oli 5 ja 10 vuotta riippuen, onko kertakäyttöinen vai uudelleen käytettävä. Joo. Siinä oli nyt tähän mennessä kysymykset. Katsotaan sitten vielä lopuksi, mutta sitä ennen niin Tuomo Aunola Pirkanmaan ELY-keskuksesta kertoo sitten, miten PPVR siellä valvovan viranomaisen näkökulmasta sitten muuttaa tätä elämää. Ole hyvä Tuomo. Tuomo Aunola Pirkanmaan ELY-keskus ja toimin meillä täällä pakkausten tuottajavastuuta valvovana viranomaisena ja oli tässä niin kuin pyyntö tulla kertomaan tästä PPVR:stä niin kuin tuottajavastuun näkökulmasta ja sitten erityisesti täältä valvonnan näkökulmasta, että se on tässä niin kuin ajatuksena ja tosiaan niin kuin Tarja Riitta tuossa mainitsikin, niin tämä PPVR:hän tuo enemmänkin muutoksia pakkauksiin ehkä niin kuin sieltä tuotevaatimusnäkökulmasta, mutta tietysti paljon siellä tapahtuu tuottajavastuupuolellakin, niin siitä näkökulmasta on sitten tarkoitus tässä nyt hiukan kertoa, että miten tätä valvontaa toteutetaan ja sitten vähän sitä, että mikä on tällä hetkellä niin kuin PPVR:n kannalta semmoisia meille näyttäytyneitä ajankohtaisia asioita. Tässä ihan taustaksi tämä meidän yleinen tuottajavastuun taustakuva, eli se ajatushan tässä on se, että kun on tuottajavastuun alainen tuote, tässä tapauksessa yleensä puhutaan pakkauksista, niin sillä lainsäädännössä määritellyllä tuottajalla on sitten vastuu järjestää tämä tuotteen kierrätys- ja jätehuolto. Ja Suomessahan systeemi on niin kuin muuallakin niin se, että sitä varten on nämä tuottajayhteisöt, johon sitten liitytään ja tuottajayhteisö sitten hoitaa jäsentensä puolesta sen, että ne käytöstä poistetut tuotteet sitä asianmukaisesti kierrätetään ja kaikki muu, mikä siihen sitten liittyy. Ja tässä on nyt sitten lueteltu ne tuotteet, joita tällä hetkellä Suomen lainsäädännössä tuottajavastuuseen kuuluu. Otin ne tähän nyt ihan niin kuin siitä näkökulmasta, että useinhan se tyypillinen tilanne on se, että samalla yrityksellä on sitten monen tuotteen osalta tuottajavastuu, eli voi olla esimerkiksi sähkölaite, missä on akku mukana ja se on pakattu, niin siinähän tulee sitten heti 3 eri alan tuottajavastuu sille yritykselle. Eli on meillä tällä hetkellä ajoneuvot, sitten on akut ja paristot, sitten on nämä paperituotteet, renkaat, sitten on sähkö- ja elektroniikkalaitteet ja sitten uutena on tullut hiljattain nämä muovia sisältävät kalastusvälineet, joita sitten se vastuu on yleensä valmistajalla tai maahantuojalla tai myöskin sitten ulkomaisella etämyyjällä. Ja pakkausten osalta nyt tällä hetkellähän se vastuu on pääsääntöisesti pakkaajilla tai pakatun tuotteen maahantuojalla ja sitten tietyltä osin on sitten pakkausten valmistajilla tai tyhjien pakkausten maahantuojilla. Että näihin sit palataan tuossa. Ja sittenhän meillä on nyt uutena ollut tämä subdirektiivin mukainen siivouskustannusvastuu, mikä sitten koskee näitä tiettyjä tuotteita, myöskin pakkauksia sitten osaltansa. Mutta muutama sana tästä valvonnasta, eli meillähän tuottajavastuuvalvonta on keskitetty Pirkanmaan ELY-keskukseen, eli hoidetaan valtakunnallisesti tätä tehtävää. Ja tosiaan ensi vuoden alusta sitten siirrytään tuonne perustettavaan lupa- ja valvontavirastoon, mutta sinänsä toiminta jatkuu entisellään. Ja
meillä on siis kaikkien näiden edellä mainittujen tuottajavastuutuotteiden valvonta ja myöskin sit kuuluu nämä juomapakkausten palautusjärjestelmät siihen meidän valvontavastuulle. Ja mitä se meidän valvonta käytännössä on, niin isolta osiltahan se on näiden tuottajayhteisöjen valvontaa, eli hyväksytään tuottajayhteisöt, heidän pitää osoittaa, että he niin kuin täyttää kaikki nämä lainsäädännön vaatimukset siinä toiminnassa. Ja sen jälkeen sitten tuottajayhteisö voi ottaa jäseniksensä oman alansa tuottajia hoitaakseen niiden tuottajavastuuvelvoitteet. Sittenhän meille tietysti iso osa tätä valvontaa on tämä niin sanottu vapaamatkustajavalvonta, eli pyritään sitten tunnistamaan niitä yrityksiä, joilla on vastuu, mutta jotka ei vielä siellä tuottajayhteisössä ole. Ja sitten pyritään niitä sitten erilaisin valvonnan keinoin saamaan liittymään sinne jäseneksi. Ja sitten meidän valvontavastuulle osittain myös kuuluu tämä tuottajavastuunalaisten jätevirtojen valvonta. Eli se, että ne jätteet, joita tuottajayhteisön kuuluu sieltä kerätä, niin että ne myöskin sitten päätyisi sinne tuottajayhteisön järjestelmään, eikä sitten karkaa sitten ohivirtauksena kaikki arvokkaammat tavarat muualle. Että sehän on semmoinen yksi tärkeä asia myöskin tällä hetkellä. Ja meillä on käytössä tuommoinen laiminlyöntimaksu, mitä sitten voidaan tiettyihin erityistapauksiin soveltaa. Eli käytännössä jos yritys joko ei niin kuin tee hakemusta tuottajarekisteriin tai liity sinne tuottajayhteisöön, niin voidaan sitten ottaa käyttöön tämmöinen laiminlyöntimaksu sen vaatimuksen tehostamiseksi. Ja sitten myöskin muut tämmöiset hallinnolliset keinot, uhkasakkomenettely on meillä käytössä. Eli se on oikeastaan niin kuin hyvin tiivistetysti, mikä on meidän rooli tässä kuviossa. Ja sitten niin kuin sanottu, niin nythän tämä PPVR tuo todella paljon sit sinne pakkauksiin tämmöisiä erilaisia tuotevaatimuksia. Ja ne on sitten taas Tukesin valvontavastuulla. Eli siellä niin kuin juuri tämä pakkausten vaatimusten mukaisuus on sitten se, mitä Tukes valvoo. Ja sen lisäksi Tukesilla on aikaisemmin ollut pakkauksiin liittyen jo näitä tällaisia tuotekieltojen valvontaa ja merkintävaatimuksia ja sitten muun muassa tämä juomapullojen kiinni pysyvien korkkien valvonta ja tämän tyyppistä. Eli karkeasti se jako on se, että Tukesi on niin kuin markkinavalvontaviranomaisena ja me valvotaan sitten tätä tuottajavastuuta ja sitä jätehuoltopuolta. Tuossa on noin pari kuvaa lainattu Tukesilta, että mitä tähän Tukesin markkinavalvontaan PPVR:n näkökulmasta kuuluu. Ja siinähän sitten tärkeänä tekijänä on juuri tämä vaatimusten mukaisuuden osoittaminen, mikä sen valmistajan tai maahan tuojan pitää pystyä tekemään. Mutta sitten, että jos näistä on sitten tarkempaa jotain kysyttävää, niin sitten pitää sinne Tukesin puoleen kääntyä näiltä osin. No, mitä niin kuin meidän kannalta on tässä nyt ollut pöydällä PPVR:n osalta, niin iso asia on tietenkin tämä tuottajan määritelmä. Että tuossa vajaa pari vuotta sitten meillä muuttui jo tuottajan määritelmä osittain, eli sieltä poistui tämä 1 000 000 euron liikevaihtoraja, mikä toi sitten mukaan tänne järjestelmään mukaan todella paljon sitten pienehköjä ja keskisuuria yrityksiä. Ja silloin myös tuli tämä muutos sitten näiden palvelu- ja viljelijäpakkausten, eli lähinnä sitten tämmöisten take away-pakkausten osalta, eli niiden osalta se vastuu ei ole sillä pakkaajalla, vaan on sillä pakkauksen valmistajalla. Eli siinähän ajatuksena tietenkin oli se aikanaan, että sitten se yritysten vastuussa olevien yritysten määrä on huomattavasti vähäisempi, jolloin sitten saadaan tehokkaammin niitä yrityksiä sitten tuonne järjestelmän piiriin ja myöskin sitä pakkausvolyymiä sinne järjestelmään. Ja nyt tosiaan niin ensi vuonna elokuussa kesken vuotta astuu sitten nämä PPVR:n muutokset, jotka sitten vaikuttaa
osittain siihen, että kuka yritys siellä on vastuussa. Eli siellä nämä palvelupakkaukset, jotka on ollut nyt jo, ja sitten nämä viljelijäpakkaukset, joita siellä kutsutaan alkutuotannon pakkauksiksi, niin niissä pääsääntöisesti säilyy vastuu samanlaisena kuin nykyään. Jotain pieniä muutoksia saattaa tulla. Mutta sitten iso muutos on se, että nuo kuljetuspakkaukset menee sitten sinne valmistajan tai sen kuljetuspakkauksen maahantuojan vastuulle. Ja sitten, ettei se olisi liian helppoa, niin sittenhän siellä on poikkeuksia näihin tavaramerkin omistajiin liittyen. Eli jos sitten omalla tavaramerkillä, tuotemerkillä teetetään niitä pakkauksia, niin silloin se onkin taas sillä pakkaajalla se vastuu, että paljon ohjeistusta tarvitaan sitten tuonne kentälle näiden suhteen. Ja muuten sitten säilyy tämä nykyinen pääsääntö, eli pakkaaja tai pakatun tuotteen maahantuoja on siellä vastuussa, ja sitten se ulkomainen etämyyjä, ja etämyynnillähän tässä tarkoitetaan nimenomaan Suomeen ulkomailta tulevaa myyntiä, joka tapahtuu sitten suoraan loppukäyttäjälle niin, että sitä ei sitten enää myydä sitä tuotetta eteenpäin. Että tämä on tämmöinen iso kysymys, ja tähän liittyy sitten paljon vielä niin kuin epäselviä asioita, muun muassa toi että kun niin kuin Tarja-Riitta mainitsi, että pakkaukset, kun ne jaetaan myyntipakkaukseen, ryhmäpakkaukseen ja kuljetuspakkaukseen, niin se ei aina ole ihan itsestään selvää, että milloin sitten on kyseessä kuljetuspakkaus ja milloin ei. Ja tässä odotetaan sitä komission ohjeistusta, että kun tämä on nyt EU:n asetus, niin silloinhan ne tulkinnat pitäisi saada yhteneväisiksi kaikissa maissa, ja myöskin erilaisissa tämmöisissä työryhmissä nyt ollaan sitten käyty läpi näitä hankalia kysymyksiä, että sitten saataisiin niihin sitten selkeät ohjeistukset toimijoille. Toinen muutos, mikä nyt sitten tapahtuu, on tuossa raportoinnissa, että meillähän on tällä hetkellä tuottajayhteisöjen sallittava tämmöinen kevennetty menettely yrityksille, jotka saattaa markkinoille alle 50 tonnia pakkauksia vuodessa, ja se on nyt sitten kansallisesti säädetty, ja nyt PPVR:stä tulee vastaava säännös, mutta sitten se raja tippuu tuonne 10 tonniin vuodessa. Eli siinä sitten se raportointivaatimus on huomattavasti yksinkertaisempi tuommoiselle pienemmälle yrityksille. Siellä lähinnä sitten raportoidaan sen päämateriaalin mukaisesti ne pakkaukset. Ja sen lisäksi sitten tuonne tulee lisää raportointiluokkia, varsinkin noille muovipakkauksille, että niiden suhteen sitten yritysten pitää entistä tarkemmin sitten pystyä raportoimaan, että minkälaisia pakkauksia ne sitten käyttää. Ja tosiaan tässäkin tuo voimaantulo on sitten riippuvainen siitä, että kuinka tuolta EU:sta saadaan se toimeenpano säädös annettua. No sitten tämä ei niin kuin suoraan ehkä liity yksittäisiin yrityksiin, mutta tosiaan täältä PPVR:stä tulee nyt sitten lisää kustannusvastuuta tuottajille, käytännössä tuottajayhteisöjen kannettavaksi, niin näihin jäteastioihin laitettavista merkinnöistä. Ja sen lisäksi, kun siellä aika ajoin tarvitsee tehdä tämmöisiä sekajätteen koostumusselvityksiä, niin niihin pitää sitten tuottajayhteisöjen osallistua kustannuksiin ja sitten jätteen synnyn vähentämistä ja ehkäisemistä koskeviin toimiin. Ja aikaisemminhan meillä on myös tullut jo kustannusvastuuta tuottajille tuolta subdirektiivistä sen siivouskustannusvastuun osalta ja myöskin kuntien toteuttamasta pakkausjätteen erilliskeräyksestä. Nämähän on sinänsä niin kuin merkittäviä asioita tuon järjestelmän kannalta, että tavallaan niin kuin alun perin tuottajavastuu on pääsääntöisesti ollut järjestämisvastuuta, että tuottajayhteisö on ollut vastuu järjestää tietyt palvelut ja sitten on itse sitten se järjestänyt niin kuin parhaaksi näkevät ja maksanut kustannukset, ja näähän on taas sit siitä poikkeavia, että tässä sitten maksetaan muiden tahojen tekemistä toimista korvausta, ja sehän aina tuo sitten hiukan monimutkaisuutta siihen järjestelmään, kun pitää sitten varmistaa, että ne toimet on sitten niin kuin oikeasuhtaisia siihen nähden, mitä sillä tavoitellaan. No sitten mä laitoin tähän tämmöisen kuvan, kun tosiaan nämä uudet kierrätystavoitteet on toki ollut jo aikaisemmin tiedossa, ja nyt ne säädetään tuolla PPVR:ssä sitten sitoviksi, niin
Meidän tehtäväänhän kuuluu myöskin kerätä tuottajayhteisöiltä noi pakkausmäärät, markkinoille laskumäärät ja kierrätysmäärät ja laskea niistä sitten noin toteutuneet kierrätysasteet ja raportoida sinne komission suuntaan niitä. Niin tässä on nyt sitten vuoteen 20, tästä puuttuukin, tästä on nyt vain 22 vuoteen asti nämä luvut, mutta 23-luvuthan on myöskin jo julkaistu ja 24-lukuja on laskettu, niitä ei vielä ole julkaistu, mutta niistä nyt voi tietenkin sanoa, että toi muovihan siellä on se, mikä on se kaikista kriittisin, että tänä vuonna pitäisi 50% saada muovista kierrätettyä ja se ei nyt kyllä tule toteutumaan, että se toteutunut kierrätysaste nyt on tuossa 30% nurkilla. että muilta osin sitten ollaan paremmin tavoitteissa, että tuo puu on siellä hiukan alle, mutta siinäkin on niin kuin positiivista kehitystä nyt tapahtunut ja oletettavasti siinä nyt sitten päästään tavoitteeseen. Mutta tämä on sinänsä niin kuin merkittävä asia, varsinkin tuo muovi, että kierrätystä pitää tehostaa ja sehän on nyt sitten semmoinen, mikä aiheuttaa sitten tuottajayhteisölle paljon kustannuksia ja sitten tulee näkymään siellä kierrätysmaksuissa. Sitten vielä laitoin tähän viimeiseksi muistutuksen tästä meidän viraston tai aluehallinnon uudistuksesta, eli tosiaan nyt vuodenvaihteessa nämä kaikki ELY-keskukset lakkautetaan ja sitten tämä valvonta-asiat ja lupa-asiat sitten siirtyy tuonne uuteen lupa- ja valvontavirastoon, että sinänsä meidän nykyiset valvojat kaikki jatkaa ja toiminta ei periaatteessa ei tule mitään katkoksia, mutta henkilökohtaiset yhteystiedot siinä sitten muuttuu. Meillä ei niitä vielä ole olemassa, mutta oletettavasti lähiaikoina saadaan ja jaetaan niitä sitten eteenpäin. Nuo viraston yhteiset yhteystiedot tuossa on sitten näkyvissä. Mutta siinä oli oikeastaan mun esitys tässä vaiheessa. Aikakin on melkein täynnä. Kiitoksia.